Joulu tulee taas tohisten, sitä valmistellaan touhuten ja tohisten. Kunhan ei taas niin kävisi, että joulun jälkeen ihmettelee, minne se joulu hävisi. En kysy tätä pahalla, mutta kysyn, ostetaanko me joulu rahalla. Joulun Herra ei meiltä paljon pyydä, meidän ei sen tähden tarvitse ostaa eikä myydä. Joulua ei voi tehdä, se tulee vaan. Siinä on joulu, kun sydämeeni rauhan saan. Saamme käydä seimelle sellaisenaan, murtuneet sydämet hän korjaa vaan. Nyt heitetään arkihuolet pois, pyydetään, että Jeesus meidän jouluna taas ois, meidän kanssa jouluna taas ois. Jeesuksen syntymäjuhla on tämä, siksi sytytämme kynttilät nämä. Kynttilä valoa pimeän maahan luo, Jeesus sen valon myös sydämiimme tuo. Joulun tähti muistuttaa meitä Betlehemin yöstä ja kedolla paimenten työstä. Joka joulu hämmästys on suuri, on kuin Jeesus syntynyt ois juuri. Ylistetään, ylistetään lasta, kiitetään, kiitetään vapahtajasta. Kiitos. Mikäs oli sulla se? Tuo Väinö hävisi niin 26 tuosta vihkosesta. Joo, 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 joo